Morjesta, uuteen päivään. Tässä kiireellä painan kassu kohti, mulle piippas tekstiviesti, että on paikka 25 Omahaa. Mä kävin siis pari tuntia sitten rekkaamassa, oli pitkät jonot, menin hotellille nukkumaan. Te tuun sit kun heräilee ja just kun sain hissin nappia painettua, niin samaan aikaan tuli viesti, että sulla on paikka 250 Omahaa. Mulla on 7 minuuttia aikaa siitä viestin saapumisesta, ehtii kassulle, menee penteleen tiukalle. Meillä on hotelli ihan vieressä, Ibis hotelli. Tällä kertaa hintaa oli taas $310 per yö. Yhdeltä huoneelta, 2 sänkyä. Katsotaan kuolenko nyt, pitää mennä tie yli. En toistaiseksi. Hei, asiasta toiseen. Onnittelut Pokeri Onesille. Hän ylitti 2000 tilaa ja mieskennen innoittamana itse rupesin tubaamaan. Jos pokerikontsa suomeksi kiinnostaa, niin käykö katsoa Jonesin videoita. Hän tekee vielä Kings of Tallinnan turnausviikolta seuraavasti 4 päivää ehkä videoita ja varmasti jatkaa aktiivisesti taas turnausviikon jälkeen. Kyllä puuskuttaa. Sen verran kiire on, että ehtis pöytää. No, pääsin ja ehdin onneksi 7 minuutin aikana tänne kassuun ja sain paikan heti pöytään. Nyt sit odotellaan, että saadaan tarpeeksi pelaajia. Se on uusi pöytä, mikä starttaa. Tosiaan 4 päivän lomailu tuo vuoristossa. Pari kierrosta golfia ja muuta. Ja vähän aikaisin joutui muutaman aamun heräämään, kun oli checkoutit. Niin kyllä se yllättävän koville ottaa tuo lomailu. Ei passaa liikaa lomailla, että menee asiat heti vihkoon rytmien kanssa. Ja tosiaan oli kyllä ihan makeet maisemat. Käytiin siinä Three Sister näköalapaikalla. Niin siitä saa nyt sitten kuvattua sen, mitä mä yritin siellä golfkentää näyttää, että tällaista maisemaa. Oli makeeta. Sen verran koville otti se elevän lomailu, niin eilen käytiin kassulla, kun tultiin. Ei jaksanut mitäänkään siistöröitä poimia talteen, mutta selkeä profit päivä. Jädän. Ja nyt sitten pokerin pariin. Sitten kun päästä pöytään, niin action on S-Akka 5-3 tuppeli. Limppaan buttonilta. SP potittaa 55. Mennään multiway flopille. No, minä floppaan blankot nutit takavärin vedolla. Tuo checkinä mulle. Ei muuta kuin tällä kertaa löy poikkeuksellisesti täyttä laitaa potillisen. Tulee välimaksu. Paolo Brasiliasta, yksi mun suosikki pelaajia, ketä mä en onnistunut piittaamaan käden kättä, niin hän menee oli 600 jotain. Minä maksan blankoilla nutseja, toinen maksaa blankoilla nutseja. No, niin kuin näette equitystä, Paolohan taas ounas meikäläisen aivan pystyy, kun hänellä on 60 pinnaa equity meidän blankoja suoria vastaan. Turnia vaan mulle värivedon ja riveri pata. Potti Brasilia, onnea. Sitten sieltä on kaikki liimpannut, mä täydennän mun KK24 neloskorkean värinvedon. Mennään familynä, 80 keskellä. Floppaan nutit, checkinä läpi sinne aika viimeisiin positioihin. Sieltä lyö 350 pino, lyö 80, 450 pino, lyö minit, 160. Mulla on itse asiassa pikkasen isompi stäkki kuin toi grafiikka näyttää. Mulla on jotain 1000 nurkilla, pikkasen yli. Niin mä päädän vaan ottaa sen takia, että jos mä saisin indusoitua siitä mun takaa niitä isompia pinoja tekemään jotain, laittamaan rahaa keskelle. No, he kippaa kaikki. Tää potittaja maksaa turnii blankkoa, oli jo 10. No, mä liikun siihen alle. Molemmat maksaa riveri herttanaola. Sitten mä näytän mun kongisetin ja yksitellen sieltä tulee muk. Ja tosiaan tässä vaiheessa mä olin miinus 1300 jo pöytää ennen tuota jakoa. Mulla on todella kaunis 890, etkä tupla. Mun vasemmalla on kaveri, joka on just hävinnyt stackin. Hänellä jäi 22 taalaa jäljelle. Kaikki limppaa, minä limppaan. Hän menee allin, tulee läjämaksuja. Sitten sieltä yksi potittaa mun oikealt puolella, toiko 160 jotain. Mä otan. Walter iso stäkil ottaa. Yks menee allin, 400 jotain. Tää menee allin 500. Mä en itseasiassa huomaa, mä luulin, että tuo Walterilla on joku 600 pino. Mä menen siihen allin,
Katoin vielä hänestäkin. Hän oli yksi tonnin chippi siellä piilossa. Piilos. Ei se piilos ollut, mä en vaan nähnyt sitä. Nyt hän jää miettimään, että voi hemme, sillä olikin tonnin stäkki, tonni enemmän. No, hän kippaa, eli ei käynyt vahinkoa, mutta iso virhe meinas käydä. Koska muuhan ei ole niinku ässiä tossa käytännössä ikinä. Mä olisin saanut lyödä siellä 160 ässillä kongeilla lisää. No, ranautti on 9 korkea, turni 9, mutta täyttää värin, riveri ässä. No, ihan hirveästi en ollut kovin usein saavani palautuksia, mutta niin sieltä vaan tuskatellen. Äijät näyttää jotain hempuloa, tästä mä näytän 9 ja sitten kippaa molemmat. Onpa helppo pevi. Erästä aikamme suurajattelijaa lainaten Tiko Tiko. Helppo pevi. No nyt on hyvä pöytä kyllä, että siitä ei voi valittaa. Että siinä on mun oikea puoleen pöydän tarketti ja nyt koitetaan sit vaan osua sitä vastaan johonkin. Hän antaa action. No, illan viimeinen. En päässyt sitten käsiksi tähän mun oikea puolella olevaa pubipelaajaa. Moi, on rouva, 77, tuplapari. Mä avaan utkista, tulee kasamaksuja. Kaveri mun vasemmalla on ammattipeluri ilmeisesti. Varmaan joku todella kova nimikin, mutta mä en tunnista. Kaikki käyttäytyy siihen malliin, että hän on joku kova veturi. No, loppaan utit, 766. Lyön siihen 100, eli 50 pinnaa. Hän lyö 300, muut kippaa, no mä menen shippaan sisään. Hän maksaa ja hän vetää kuollut tähän mukaan siinä vaiheessa, kun mä näytin mun käden. Tai siis ootti sen aikaa, että tuleeko kuadsit, mutta mä annan siihen, että hän floppasi 6-7. Ja nyt tosiaan mun pöytä kuoli, kello on 1 yöllä. Jäin profitille plus 900, se on aina kiva. Varsinkin kun alkoi sillä, että oli miinus 1300, mutta vihreä päivä kirjanpitoon. Pau. Jota kun öitä, nähdään seuraavassa videossa.